pyysin jokin aika sitten teitä kirjoittamaan omista kokemuksistanne ja tunteistanne narsistisessa ihmissuhteesta ja nimenomaan niin kuin runomuotoon. Ja sainkin paljon kirjoituksia, kiitos niistä. Me kuullaan seuraavassa jälleen yksi ja tehdään niin, että luetaan se tähän kärkeen ja mietitään sen jälkeen niitä ajatuksia, joita ainakin itselleni tästä runosta nousee. En siis väitä, että näin runon kirjoittaja on tarkoittanut minun ymmärtää tämä runo, vaan lähinnä niin kuin sitä, että tällaisia tuntoja itsestä nousi, kun kuuli tämän niin kuin tarinan ja kertomuksen. Mennään tekstin pariin. Tuossa se nyt on, kaivo. Syvä, pimeä, minä pinnalle päässyt, juossut. Aiemmin kerran otit minua kädestä, sanoit, että tule tänne, että se on lähde, puhdas, elinvoiman lähde. Miten olet varjellut sen vesiä, tarjonnut juomaa janoisille, kaukaisille metsän eläimille ja sitten itse suojautunut, vetäytynyt, näitä janoisia torjunut, kun olivat kuin petoja, he, ne muut, nyt huolella eristetyt, me, ryökäleet. Hyvin, hyvin koskettava, hyvin, hyvin sellainen oikein syvältä riipivä oli tämä runo. Ja siitähän on nähtävissä juuri tämä, että kuinka sellaiseen tiukkaan siteeseen sitä voikaan tällaisessa ihmissuhteessa, narsistisessa ihmissuhteessa niin kuin joutuakaan. Ja kuinka se mekanismi niin kuin toimii. Eli narsisti luo sellaisen upeuden siihen suhteen alkuun, jossa voi kokea, että tämän narsistin kanssa minä tulin hoidetuksi ja nähdyksi ja arvostetuksi ja jotenkin niin kuin siinä oli levollista ja kaunista olla. Ne on niin suuria juttuja, kun tätä illuusiota narsisti niin kuin rakentelee, joka kuitenkin on tälle uhrille totta. Täytyy nyt muistaa, että ne on aina uhrille totta. Eihän se ole uhrin vika tai tyhmyyttä tai jotain niin kuin sen vauriota, että niin kuin toinen valehtelee. Eihän se syy ole siinä uhrissa, mutta se, että surullista kylläkin se koko setti, niin se on fantasiaa ja illuusiota. Se on sitä sen vuoksi, että narsisti tarvitsee, että ihmiset liimautuu häneen, jotta hän voi näitä käyttää. Että se side on niin luja, että siitä ei ihan heti lähekään ja suostuu siihen hänen niin kuin sairaaseen maailmaansa, jonka niin kuin tärkein tähtäin on se, että se tukee hänen höttöminänsä. Hänen täytyy nähdä toisissa ihmisissä sellainen peili, että hän on ihana itse. Hän on siis addiktoitunut tähän peileilyyn, niin ihan itse. Hän haluaa laittaa nämä ihmiset kokemaan hänen kanssaan niin ihanan olon, että hän voi sitten katsoa sitä peiliä ja niin kuin jotenkin vakuuttua itsekin, että hän onkin aika ihana. Tämä on niin kuin narsistillekin sellainen jotenkin kierre, missä hän on. Että täytyy jatkuvasti saada niin kuin tukea sille täysin niin kuin keksitylle minälle, joka on niin heiveröinen, että ellei koko ajan hae sitä tukea väkisin, niin se hajoo. Ja tämä runo ainakin itselleni kuvastaa juurikin sitä, että se ihana virkistävä ja raikastava ja sellainen niin kuin ihana vesi, mikä siinä kaivossa alkuun oli, niin siitä tulee ennen pitkää sellainen vesi, johon on hukkua. Ja voi kokea olevansa sisäisesti kuollut ja siitä kun pääsee eroon, niin se on todellakin ihan tämmöinen niin kuin pakojuoksu. Ettei vaan vedä niin kuin lopullista henkosta sitä vettä tuonne keuhkoihin ja menehdy siihen. Se on niin kuin ihan todellinen niin kuin tuntu. Ja tässä se kuvattiin kyllä surullisen hyvin.
hyvin niin kuin koskettavasti. Ja tällaisen narsistin kanssahan sitä alkaa niin kuin uskoa sen, että se ihanuus ja kauneus ja levollisuus ja joku sellainen yhteys ja hengenheimalaisuus ja näin, niin se on mahdollista juuri sen vuoksi, kun se narsisti on siinä osallisena. Ja tämän se narsisti itsekin haluaa uskoa, että hän on vaan se euforian lähde. Hän on niin kuin sellaisen ihanan elämän lähde. Ja jos se ei sitä olekaan se elo, ihanaa ja upeutta ja näin, niin se vikahan täytyy tietysti olla siinä toisessa, siinä uhrissa, ympäristössä, toisissa ihmisissä. Se ei voi olla missään tapauksessa se virhekoodi narsistissa itsessään, koska hän ei ole koskaan syyllinen mihinkään ja hän on aina oikeassa omasta mielestään. Ja voitte kuvitella, että miten voi olla niin kuin ahdistava ihmiselo, kun sen täytyy koko ajan väkisin hakea sellaista niin kuin vakuuttelua, että hän on kaikkeen syytön ja aina oikeassa. No, kun narsisti onnistuu tällaisen fantasian ja illuusion luomaan ja yhteyden ja ykseyden ja juurikin sen, että se ihannus on mahdollista vain, koska hän on siinä mukana, niin tällöin hän uhri alkaa ehdollistua siten, että kun se elämä kuitenkin menee synkeäksi, niin se ehdollistuminen tulee sitä kautta, että alkaa tulkita jo sen narsistin niitä silmäkulman liikkeitä ja kaikkia eleitä ja äänensävyjä siten, että nyt tulee jälleen sitä pimeyttä, jolloinka se laukaisee tämä ehdollistuminen sen, että alkaa tehdä kaikkeensa, jotta siitä pimeydestä ja synkeydestä päästään. Lähtee kantamaankin sitä syyllisyyttä, että varmaan tämä nyt musta johtuu. Ja vaikkei nyt ihan niinkään pitkälle, että oikeasti olisi faktuaalisesti sitä mieltä, että mä oon syyllinen tähän meidän pimeyteen, tämä uhri, niin silti lähtee elään käveleen niillä kananmunan kuorilla, että joo, mutta kuitenkin jos tästä selvitään niin, että mä en häiritse tätä ihmistä, narsistia, ja mä en rikon nyt niin kuin aiheuta mitään, että me päästäisiin taas takaisin sinne alkuun, jossa se kaivo oli sitä virkistävää vettä. Eli tähän sitä ehdollistuu ja sitten ehdollistuu siihenkin, että kun näkee taas niitä eleitä, jotka osoittaa, että se narsisti on tekemässä jonkinlaista paluuta siihen ihanuuteen, eli se imurointi, semmoinen jotain ihanaa sovintoa, yhteyttä olisi niin kuin näköpiirissä ja sitten semmoinen pieni lyhyt ihanuus, niin sitä ehdollistuu tähänkin, jolloin sitä alkaa niin kuin siihenkin uskomaan, että joo, se on jotenkin totta, että se alun ihanuus on totta. Tässä me nähdään se traumakierre, ihanuus, pimeys, jonkinlainen sovinto eli imurointi, ihanuus, pimeys. Ja se mahdollistuu juurikin tätä kautta, että kun on se ihana virkistävä vesi annettu siinä alussa, vaikka se todellisuudessa on tällainen synkkä kaivo, jossa on niin kuin semmoista seisovaa vettä, josta kaiken järjen mukaan olisi syytä päästä mahdollisimman pian eroon, mutta sitä on tämän kierteen vuoksi siinä kiikissä, koska sitä haluaa uskoa, että se ihana yhteys, joka joskus oli, on totta. Se on koskettanut jotenkin niin syvältä, niin virvoittavasti, niin eheyttävästi, hoitavasti, että on ihan ymmärrettävää, että tähän sitä haluaa uskoa. Mä haluaisin nyt niin kuin vakuuttaa tätä, että se on ihan ymmärrettävää. Ei se ole tyhmyyttä, mutta koska narsisti tietää, kuinka siirtää häpeä ja syyllisyys toisiin ihmisiin, niin se näkyy muun muassa tällä tavalla, että me saatetaan niin kuin tällaisen narsistisen ihmissuhteen jälkeen jopa syyttää itteemme, että kuinka ihminen voi olla niin tyhmä, että menee tuommoiseen ja uskoo ton kaiken, ja kuinka voi olla niin tyhmä, ettei siitä lähe. Kun me ymmärretään tämä mekanismi, niin silloinhan me saadaan itseämme kohtaan sitä tarvittavaa armollisuutta ja sitä eriyttämistä, että se, että toinen oli valheellinen, ei tee minusta valheellista eikä missään tapauksessa tyhmää. Vaan päinvastoin. Mähän on osoittanut luottamuksellisuutta ja sellaista, että haluan niin kuin uskoa ja haluan tehdä hyvää yhteisen niin kuin elämän eteen.
ja haluan olla myöskin niin kuin semmoinen sietäväinen, eli niin kuin ottaa myöskin semmoisia negatiivisia asioita, mitä niin kuin yhteiselossa nyt aina on, että eihän se ole koskaan niin kuin auvoista. Et siellä hiotaan kuitenkin niin kuin toinen toisiamme ihmissuhteissa, niin tässä yhtä lailla. Niin jos kerran tällaista kykyä, halua ja tahtoa ja näin on, niin eikö se ole hyvä asia? Ei se, että toinen rikkoo tätä, niin kuin käyttää hyväkseen tätä kaikkea, niin pyyhin näitä asioita pois. Eli se, että siinä matkan varrella on oppinut ottamaan syyn niskoilleen, eli kävelemään kananmunan kuorilla, tekemään kaikkeensa, että päästään siitä pimeydestä, ja on niin kuin alkanut omaksua omaksi minäkuvakseen tällaisen häpeällisen minän, joka on niin kuin vaan semmoisia armon pullon muruja niin kuin yrittää saada tältä narsistilta, niin kun tämän tajuaa, että se on niin kuin tuotettua, projisoitua, minuun heijastettua, narsisti on koettanut sen oman syyllisyytensä ja häpeänsä siirtää minun ja näköjään onnistunutkin siinä aika hyvin. Mutta kun tämän tajuaa, niin silloin me lakataan miettimästä oikeasti sitä, että no mikä oli sen narsistin häpeä ja syyllisyys, kun eihän me päästä niiden juurisyyden ääreen koskaan. Vaan meidän täytyy hyväksyä se, että siihen mä en pääse käsiksi ikinä. Mutta me voidaan siihen päästä käsiksi, että mitä voin tehdä sille syyllisyydelle ja häpeelle, jonka joku on minuun niin kuin väkisin tuutanut, joka on semmoista päälle liimattua kuitenkin, vaikka se kyllä menee monta kertaa aika syvälle tonne. Mutta joka tapauksessa niin kuin sellaista minuun liittymätöntä ja kuulumatonta, että se on niin kuin vieras esine. Niin sen oikeasti saa laittaa pois, jotta me päästään oikeasti pohtimaan, että minkälaisia vanhoja haavoja minussa on ollut ja minkälaisia uusia haavoja minun tehtiin, jotta me päästään niissä eteenpäin, niiden kurjuussa. Tuossahan runon lopussa juuri oli niin kuin kaikuja siitä, että narsistin kanssa ei koskaan ihmissuhdetta voi niin kuin selvittää. Ei pääse semmoiseen tilanteeseen, että niin kuin jutellaan näistä asioista ja pyydetään anteeksi ja annetaan anteeksi, sitten niin kuin voidaan jatkaa sitä elämää tavallaan tahoillaan, vaan narsisti jättää sen oven aina auki. Ja se, että hän kyllä tekee tietäväksi, että tämä ihmissuhde, niin se oli ihan mahdotonta sen takia, koska sinä olet sellainen. Sinä et tehnyt näin tai sinä teit näin tai sinä et tehnyt riittävästi tai oot sellainen tai tällainen tai et ole sellainen tai tällainen. Joka tapauksessa niin, että aina tekee tiettäväksi sen, että muuten tämä olisi voinut onnistua, mutta sinä olet se heikko linkki tai minä. Eli aina kaikki muut ihmiset ovat niitä ryökäleitä. Narsistilla on siis läsnä tuon tuosta siinä ihan niin kuin liki lähellä naaman edessä. Niin se sellainen paha olo. Ja varmasti myöskin siellä sisällä hän on hyvin ristiriitainen, koska kun elät valheellisuudessa koko ajan, niin eihän se voi missään tapauksessa olla sellainen, että sen kanssa ikinä pääsisi lepoon. Vaan se on oikeastaan semmoista valheesta toiseen menemistä. Aina niin kuin rakennetaan uutta valhetta sen vanhan päälle, jotta saadaan jotenkin peitot. Eli nythän me tullaan siihen tilanteeseen, että kaikki muut on aina ryökäleitä. Ne on ne, jotka aiheutti tämän narsistin niin kuin katastrofin. Hän ei niin kuin pysty ottamaan sitä vastuuta. Se ei ole edes oikeastaan niin kuin tavallaan tahtoasia, koska se on kyvyttömyyttä. Niin miten ihminen voi haluta asiaa, johon se ei kykene? Eli siellä taustalla löytyy juuri tämä, että kun ei ole minkäänlaista kapasiteettia, minkäänlaisia eväitä, työkaluja, elementtejä siihen, että lähtisi kohtaamaan itseään. Jotain niin rikki repivää on siellä lapsuudessa tapahtunut. Jotain sellaista. Että ei ole voinut niin kuin tämä narsisti jotenkin uskoa, että hän on sellaisenaan hyväksytty, rakastettu. Ja kun siellä tapahtuu siellä lapsuudessa jotain sellaista, että mennään jotenkin liian liki sitä lasta niin, että ei se pääse normaalisti eriytyyn. Tai ei olla lainkaan lähellä, jotta se lapsi sitten niin kuin koettaa
niinkö tavoittaa sitä yhteyttä. Et siinä on jompsa-kumpsa tämmöinen, kuitenkin niin, että se on mahdottoman tiukka se symbioosi. Lapsi koettaa elää sen toisen kautta, joko niin, että hänet laitetaan elämään, ei päästetä elämään omaa elämää, tai hän on niin jotenkin tavallaan heitteillä, että hän koettaa liimautua. Ja tässähän me tullaan niin kuin tähän, että miten narsismi aikuisuudessa ilmenee, niin se on juurikin tätä, että joko imetään ihminen tohon kiinni, tai sitten mennään sen ihmisen tontille. Kun itse asiassa narsisti ei pysty eriyttämään itseensä toisistaan. Tämä on ehkä vaikea ymmärtää ja uskoa, mutta narsisti on erittäin voimallisesti läheis riippuvainen. Hän on todellakin henkeen ja vereen riippuvainen siitä, että hänellä on niitä peilejä ympärillään, joista hän voi teennäisesti niin heijastella itseään hyväksyttävänä, rakastettavana, euforian lähteenä. Ja tämän takia niin se, että jollakulla ihmisellä on jotenkin reviiri, niin se on niin kuin punainen vaate narsistille. Se pitää ylittää. Ja tämä on niin kuin noin karkeasti ottaen se mekanismi. No, jos ihminen on luonut tosiaan selviytyäkseen tästä elämästä sellaisen teennäisen minän ja mittatilausminän, niin miten me voidaan koskaan realistisesti ajatella, että kai se nyt joskus tajuaa, että se tekee väärin, tai kai se nyt jossain tilanteessa tulee ymmärtäneeksi. Ei tule, koska kaikki muut ihmiset ovat ryökäleitä, syyllisiä ja hänen pahan olonsa lähteitä. Hänessä ei ole mitään vikaa. Ja kun näin isoja asioita ei pääse koskaan selvittämään narsistin kanssa, niin toki se aiheuttaa aikamoisen tuskan sen ihmissuhteen jälkeen, kun ei voi sitä pöytää puhdistaa. Ei voi koskaan niin kuin saada kuulla, että multa pyydetään aidosti anteeksi. Ei saa koskaan niin kuin selitystä millekään. Ei saa millään lailla niin kuin sitä kokemusta, että toinen ottaa vastuuta, jolloin sitä jää niin kuin sen taakan kanssa yksi. Niin ei kuuluisi olla, mutta niin kuin näin siinä pääsee tapahtumaan. Ottaen huomioon vielä, että narsisti on onnistunut sitä syyllisyyttä ja häpeää tumppaamaan uhriinsa. Niin se on jotenkin semmoinen, sitä jatkaa siitä, mihin se narsisti jäi, eli syyllistää ja kokee häpeää itsestään ihan itseksensäkin. Mutta kun me tullaan näistä asioista tietoiseksi, näistä mekanismeista, me ymmärretään, mitä tapahtui, miten se tehtiin ja miksi mä oon tässä kunnossa, niin silloinhan me ollaan jo aika hyvässä asemassa oman tervehtymisemme kanssa. Koska me tiedetään ja ymmärretään niin paljon, eli se tieto on voimaa, koska silloin me käsitetään, että millaisista asioista voin oikeasti astua ulos, laittaa ne sivuun ja mitkä on niitä todellisia minuun liittyviä asioita, joille voin jotain tehdä. Niitä asioita, joita mä oon kantanut aina matkassani ja niitä asioita, jotka nyt minusta vietiin, rikottiin, revittiin. Ja näissä kaikissa me tarvitaan, kun ihminen hän toimii näissä toipumisprosesseissa tällaisen shokin ja tunnevyöryn ja analyysin ja sitten uudelleen orientoitumisen kautta, niin me tarvitaan ihmisiä, jotka on kokeneet tätä samaa. Ja me tarvitaan sellaisia ammattilaisia, jotka voi auttaa mua selviytyyn arjesta nyt. Ja me tarvitaan sellaista ammattilaista, joka voi auttaa mua siinä niin kuin syvässä toipumisessa, juurikin kun käsitellään näitä minun persoonaa, minä kuvaa, mitä sille on niin kuin matkan varrella oikein tapahtunut. Ja tämän tavallaan kaiken niin kuorruttaa se tieto. Tieto narsismista, tieto psyyken rakenteesta ja surutyöstä, trauman käsittelystä, omasta historiasta. Eli tämä voi olla se tilanne, jolloin ensimmäistä kertaa tulee oikeasti niin kuin tutuksi itsensä kanssa. Löytää niin kuin ensimmäistä kertaa itsensä todellisesti. Ei se helppoa ole, se on kipeää,
mutta tosiasia on sekin, että elämässä kaikki todellinen kasvu tapahtuu aina kivun kautta. Eli kipu ei ole koko totuus, mutta se on sellainen yksi massa, jonka sisällä sitä joutuu olemaan tietyssä vaiheessa. Et siitä massasta, jonka sisällä on, niin siitä ei silleen päättämällä pääse, vaan se on elettävä läpi. Mutta koska se on niin suurta, vaikeaa, raskasta, haastavaa, niin sitä ei suinkaan ole tarkoitettu, että yksin käydään läpi. Eli vertaiset ja lyhytterapian terapeutit ja psykoterapeutit ja se tieto on kaikki niin tärkeää. Jotta me päästään niin kuin oikeasti astuun ulos näin traumatisoineesta niin kuin, kokemuksesta, että me on ensin luultu juovamme raikasta kaivovettä ja se onkin niin kuin todellisuudessa osoittautunut sellaiseksi hukuttavaksi. Se on trauma ja se kokonaistilanne on traumatisoituminen. Ja mä oon paljon puhunut näistä traumasiteistä ja traumakierteestä, traumatisoitumisesta ja siitä vapautumisesta näillä videoilla. Ja laitan niitä linkkejä taas tuohon ruudun alle ja käyn niitä läpi sitten, kun sen aika on. Mutta kuten sanottu, on aikaisemminkin puhunut tästä, kuuntele itseäsi, missä vaiheessa omaa surutyötä ja trauman käsittelyä oot menossa, että osaat ottaa tältäkin kanavalta käyttöösi sellaiset videot, jotka sitä nimenomaista tilannetta tukee. Eli ootko vielä shokissa vai tunnevyöryssä, ootko analyyttivaiheessa vai siinä, kun haluat jo suunnata katseen eteenpäin. Tällä tavoin autat itseäsi, eli älä koeta väkisin hypätä, kun se ei onnistu. Mieli ei toimi sillain, että mulla on ahdistava olo ja mä nyt vaan haluan ravistella nämä kauheat asiat itsestäni ja päättää mennä eteenpäin, niin se ei mene niin. Mut se on silloin niin kuin semmoista henkistä väkivaltaa, mitä me koetetaan tehdä itsellemme. Se on ihan ymmärrettävää, koska se on niin tuskasta se shokki ja sitten se tunnevyöry. Ne on tosi niin kuin kuluttavia. Mutta toisaalta sen niin kuin valon sinne tunnelin päähän antaa se, niin kuin tieto on voimaa, että tämä ei ole tästä mun prosessista nyt niin kuin se koko totuus. Mun on vaan se nyt käytävä läpi, nyt niin kuin hyväksyttävä nämä ja hyödynnettäväkin se, että mulla on näin paljon suuria tunteita, jotta mä niin kuin oksanan sitä asiaa ulos. Ja opin sellaiseen niin kuin rehellisyyteen ja avoimuuteen itseäni kohtaan. Ja tässä kohtaa niin kuin vertaistuki on aika hyvä, koska siellä niin kuin vastaanottokyky on yleensä aika hyvä. Kaikki tietää, mistä puhutaan. Mutta että kun se ei ole kerran koko totuus, vaan analyysin kautta on mahdollista päästä ihan uusiin maisemiin, niin sitä voi itsellensä tuonne takaraivoon muistuttaa siitä. Että kyllä se tulee se hetki, jolloin tuntuu, että nyt jotenkin tämä ei enää pidä mua pihdeissään tämä asia. Sen prosessin myötä. Tällaisia ajatuksia ainakin itselleni tämä runo niin kuin synnytti. En väitäkään, että kirjoittaja olisi välttämättä just tasan tarkkaan näin sen tarkoittanut, mutta runo on siinä mielessä vähän semmoinen niin kuin väljä ja avara maasto, että siellä on niin kuin mahdollistakin kokea, vaikka vähän erillä tapaakin ne asiat. Ja mä toivon, että tällaiset kirjoitukset vois stimuloida suakin ottaa se kynä käteen ja ruutuvihka siihen ja jotenkin niin kuin sanottaa niitä omia tuntoja ja kokemuksia. Saattaa ne oikein niin kuin tuohon omiin silmiin. Tältä ne tunteet ja kokemukset niin kuin näyttää. Tällaisiin sanoihin ne jotenkin kätkeytyy ja avautuu. Näin. Tämä tällä haavaa. Palaamme jälleen uuden teeman kanssa. Moi moi!